tuolta Iistä lähtenyt? Joo. Se on hieno paikka. Siitä tulee ajettua monta kertaa ohi, kun ajelee Lappiin. Mun mielestä siellä on yksi hauska juttu. Onko sä huomannut siinä valintataloseinässä, kun on semmoinen kyltti, semmoinen pizzerian kyltti, niin siinä lukee I-pizza. Oon huomannut. Onko sä käynyt siellä syömässä? Kerran. Oliko hyvät pizzat? En mä muista. Kun mä ajattelin, että mä olisin saanut tässä vähän vinkkiä, että missä mun kannattaa niin keikkapaikoja ajaessa, niin kannattaako siellä käydä syömässä. No, en mä tiedä. Mä tuun sitten teille syömään. Tekeekö sun äsken ja iskä hyvää ruokaa? Joo. No sitten mä tuun teille. Mikäs on laulu, mikä esität? Vieläkö soitan panio? Se kuullaan nyt. Jemina Turunen, ole hyvä. Aurinko putistaa.
Kiitoksia Jelina Turunen, yhdellä kun soitat banjoa. Se on kyllä vähän tämmöinen surullinen tarina. Miksi laulussa